Porsche 911 turboja, 510 hevosvoimaa, huippunopeus 310 kilometriä tunnissa, 0–100 3,8 sekuntia. Ja sieltä löytyy myöskin autooutletilta löytyy tuo Audi R8 V10 Spideri. Eli tällainen valkoinen Audi, siellä painelee menemään. Hevosia sieltä löytyy 510 ja huippunopeudet 310. Kiihtyvyydet on 0–100 3,9, eli ei millään tavalla hiljasta menoa myöskään siellä. Ilman ajosta oli kysymys, niin kyllä vauhtia näyttää riittävän aika hyvin. Sieltä löytyy myöskin erittäin tyylikkään näköistä Persua. Otas tuolta vähän esille. Täytyy sanoa, että Mersulta löytyy kyllä huikean paljon upeita malleja ja muun muassa mä oon päässyt itse ajamaan tuota SMS:ää ja kokeilin sitä tuossa Volvon moottoritiellä tuossa kertaalleen ja ei mun kuulu sanoa sitä ääneen, koska siellähän on siis 120 kilometrin tuntin nopeus ja siis 120 tasalle ajettiin. Totta kai. Mut kyllä tollanen auto oikeesti aika makea, missä on kunnon lokisiipiovet ja et sä tiedät, että siellä kun pikkasen pedaalit pistää pohjaan, niin sieltä tulee hetkessä tommonen reilu 300 nopeutta ja 4 sekunnissa. Ja sitten tuolla näkyy myös sinioranssinen Ford GT, 550 heppaa, 340 km